siis se on niin se. Aha, heti alkuun. Onko sulla koira? Joo, mä voin pajaa koira. Joo, se on tosi söötti. Tossa se menee. Ne silittää. Hei, toi runkkari repis mut sieltä saatana laivasta silloin viimeksi pojin. Joo. Ootteko sä pelannut vielä Odotapa paljon vaan, Kia? kun mä saan stop-merkin. Joku 10 tuntia. Okei. Se on sit muuten sokea. Joo, se vaan kuulee asioita. Joo. Se on vittu skitsofreeninen. Ja se kuuli jonkun. Se söi jonkun meistä. Kihanen. Se oli Hallo. Siinä on toinen! Siinä oli! Se toi alus lähti pois. Kato moro. Moro. Ystäviä. Mikä vitun mappi tää oli?